Joo, katsotaanpa näitä kahluvua tätä nyt, eli siinä on Patagonian kahluhousut. Ja näkyy noin housujen sisäpuolella tunnen tasku. Tänne varmaan saa puhelimen tai mitä nyt laittaakaan sitten. Vesitiivis tasku ja tämän näköiset housuthan nämä nyt on. Semmonen lätyyskä on siellä ja ja nämä on niinku pakettina ostin, hommasin nämä, niin siihen tullut sitten Patagonian kengät. Niin se on housut ja kengät niin pakettina 390, eli Patagonia Rio Azul kahluhousut ja stikki. Patagonia stikki kahlukengät ne nyt on. Mutta se on niinku semmonen pakettihinta näille. Minä laitan sinne sitten videon kuvaukseni linkit näistä ja sen näköiset kengät ja niilläpä sitten tarvinin kahlailla ja rämmittää joessa. Ja siinä on sitten takki. Sekin on Patagonian takki ja siinä on etupuolella 3 taskua. Sisäpuolella tuolla 1. Ja sitten on tuommoinen taski, että mä pystyy helmusta kiristämään. Kiristimet on helmossa. Hihasut. Nämä saa kiristettyä vesitiivis. Kupussa on kiristin. Ja tuolla on sitten paikka tuolle haaville selässä. Miellyttömän tuntunen takki on, kun on mitä on tuossa pitänyt. Ja tietenkin veden ja tuulen pitävä on, kun kahluutakista on kysymys. Ja voi pitää ihan kalastustakkinökki varmaan tulee sitten tavallisesti kalatakkinökki käytettyä tätä, että mukavan tuntunen piel. Ei ole valittamista. Tästäkin laitan linkin sinne, niin voi katella sitten enemmän tietoja, ketä kahluvua, että nyt sattuu kiinnostamaan. Ja sitten tämmöisen Orviksen laakon vielä hommasin siihen, niin tässä saa sitten kuljetella nämä vehket, niin ei tämmönen hengittävä laakku, niin nyt kun ne märkänä laittaa tämmönkin aatti, jos pitempikin aatomatka on, niin ne ei rupea haasemaan ja homehtumaan. Niin sitä tarkoitusta varten niin on sitten tullut se kassi vielä siihen kylykkä. Mutta siinä on nämä ja kahlu kamppet nyt ja tietenkin niin ne on ensimmäiset, kun tämä perhopuolta ollaan niin kehittämässä ja näin poispäin, niin ensimmäiset kahluukamppeet mulle ja näillä jatketellaan eteenpäin. Mutta ei mitään, näin kuviin jo.